Toimin Lindabilla Itä-Suomen aluemyyjänä, toimialueena myynti ja tekninen koulutus. Vuonna 2011 valmistuin Joensuusta LVI-asentajaksi. Koulun jälkeen olin vuoden siinä työelämässä, jonka jälkeen läksin opiskelemaan. 3,5 vuotta opiskelin ja päädyin työnjohtotehtäviin. Siinä olin noin 1,5 vuotta, jonka jälkeen päädyin tähän nykyiseen työtehtävään. Kaikki, ketä kiinnostaa, opiskella enemmän. Enemmän haluat tietoa ja haluat edetä työelämässä. Työssä oppiminen oli just se lähtökohta, että työnantaja näkee, että osaat tehdä ne työtehtävät. Ja hän voi sitten palkata sinut työsuhteeseen opintojen päätettyä. Muistan, kun lähdin ensimmäisen työssä oppimiseen, niin siellä oppi 2 kuukauteen enemmän kuin 2 vuoteen koululla. Melkeinpä. Että se on hyvä kenttä opiskella sen. Oma aloitteisuutta, motivaatiota työtä kohtaan. Ja ei ne tule täältä työnantajat hakemaan, vaan itse pitää kysellä aktiivisesti. Asiakaskäyntejä, teknistä koulutusta suunnittelutoimistoihin, valvojille, kaupungeille. Ja asiakkaat on sitten asennusliikkeitä, niiden luona käydään sitten kyselemässä kuulumisia tai katsotaan työasioita. Kyllähän se on lähtökohta, kun asiakkaan luo mennä, niin täytyy osata olla siellä sitten oikealla tavalla. Käytöstavat sun muut, sellaista on huomioitava. Tällä hetkellä täytyy työkokemusta tässä saada ja mahdollisesti jatko-opintoja jossain vaiheessa sitten. Opiskeluaikaan, kun saa jalan oven väliin, niin se on pien kynnys lähteä sitten oikeisiin töihin siitä. Ja siellä sitä oppii, ei sitä kukaan ole seppä syntyissään.